We gone on to the store to buy a jumbo that I like, and then I looked into my pocket, so the money wasn't right, and so I stopped and I was thinking just of what to do. Previously in Tomra. Kaikkihan tietävät, että Tomra pullonpalautusjärjestelmä parantaa asiakaspalvelua ja säästää henkilöstön aikaa, mikä lisää liikkeen kannattavuutta. Sinä taas tiedät, että käy päinvastoin, jos sinä, joka vastaat koneen toiminnasta, et tee työtäsi kunnolla. Niinhän asia on. Jos asiaa ei hoideta kunnolla, siitä seuraa varmuudella monenlaisia ongelmia ja tarpeetonta lisätyötä.